Tänään avataan tämä yllätyskeksi. Ja mennään heti asiaan. Hoksasin äsken, kun tätä lippulappusta katsoisin, että tämä on jo kolmatta aaltoa. Eli ei tarvi ainakaan pelätä, että tulee samaa, koska mä en ole ostanut näitä kolmannen aallon keksiä yhtään. Eli mulla ei ole näistä mitään. Mut joo, nyt katsotaan mikä sieltä tulee. Tässä on nämä jutut, mitkä siellä tuli. Ja tässä on tämä LPS. Ja sitten katsotaan vielä se ennustus. Elikkä. Sitten siinä on vitonen. Ja tänään on lauantai, joten